Hei hei ja tervetuloa täysin uuden tyyppisen videon pariin. Kuten jo varmaan nimestä näitte, niin tänään kunnostetaan tällaisia vanhoja kunnostusheppoja. Elikkä tämän kirjavan mä oon saanut KHT Myrskyltä ja häneltä myös sain idean, että voisin jossain kohtaa tehdä niin kuin hevosten kunnostuksesta videon. Ja tästä mä valitettavasti en muista, että keneltä mä tän sain, mutta meillä olisi tässä 2 tällaista fliisehevosta. Nämä on molemmat varmaan aika vanhoja ja tällaisia niin kuin kaipaa korjailua. Tällä nyt esimerkiksi heti nähdään, täällä on kauheasti liimajäämiä, saumat näkyy, korvat on melko huonosti ommeltu ja sieltä näkyy itse asiassa kuuma liimaa alta. Jaahas, mielenkiintoista. Ja joo, saumat on tosi huonosti ommeltu, täällä on reikä. Ja sitten täällä on jotain likakohtia ja täällä on ollut jotkut tummennokset, ilmeisesti ainakin näin voisin päätellä. Mutta joo, tällaisia tussijälkiä täällä. Oletettavasti ollut tummennokset. Sieraimet on ylösalaisin. Silmät on vähän huolimattomasti leikattu. Ne on vähän tällaiset epätasaiset. No niin, ihan ok kokoiset kyllä tällä hevoselle, mutta niitä pitää vähintään muotoilla. Tosiaan saumat näkyy täältä. Harja on ihan yllättävän hyvin ja tälleen tiiviisti tehty. Täällä on jotain tällaisia vähän vajaampia kohtia. Ja itse asiassa nyt kun mä katon, niin tämä laikku tässä silmän ympärillä, se on tollaista niinku villanvalkoista, kun tää on ihan tällaista valkoista. Huomaatteko, että tätä on sävyero tossa? Siinä on 2 eri valkoista. Mitähän tällä on peitetty? On seuraava kysymys. Okei, sillä on peitetty joku liimaus. Onkohan tässä ollut vanha silmä tai jotain? Toi ihan kova. Elikkä tässä hevosessa on kyllä melkoisesti hommaa. Mikähän tämä on? Mutta joo, tää on aika tällainen likainen, ainakin nämä valkoiset kohdat, niin mä aloitan sillä, että mä pesen tämän. Ja tästä mä myös katsoin, että joo, täällä näette, niin tää on tässä kohtaa ihan tällainen likainen ja tuolta suusta. Sen pitäisi siis olla tämän värinen, mutta se on ihan likainen tosta. Elikkä mä kyllä aloitan pesemällä nämä molemmat hepat. Ja mä nyt en ala tosiaan tässä kounossa niitä täyttämään. Mutta saatte kuitenkin idean, että suunnilleen miltä nämä hepat näyttää. Mutta tästä tosiaan nyt pitää aluksi pestä se. Sitten sieraimet menee täysin uusintaan, silmät. Voi olla, että teen uudet tai sitten hyödynnän nämä vanhat, mutta ne pitää ainakin muotoilla uudestaan ja kiinnittää uudestaan. Ja sitten nämä kaikki liimajäämät täältä mun pitää katsoa, että saanko mä niitä putsattua ja poistettua. Tää on pikaliimaa täällä, niin todennäköisesti mä en saa poistettua, niin mun pitää sitten tehdä joku uusi kirjavuuskohta tähän. Ja tämän valkoisen kohdan, joka menee myös tuonne korvaan asti, niin sen mä otan pois ja vaihdan sitten tähän ihan niin kuin puhtaan valkoiseen, koska se on tosiaan eri sävyä. Sitten pitää tehdä jotkut uudet tummennukset, koska nämä tuskin lähtee täältä pesussa. Niin näiden mukaan sitten harjaa pitää vähän kiristellä ja katsoa sitten, tarviiko tuuhentaa, kun tää on täytetty. Saumat pitää mennä kaikki uusiksi. Tää on niin löysää ja täällä on reikiä. Nämä korvat, no ensinnäkin ne on väärinpäin. Mä en tiedä, onkohan tää ollut sitten, että sillä on niin ollut tavallaan korvat tälleen sivuille. Joo, itse asiassa voi olla. Ja tällä niin kuin tavallaan luimussa. Todennäköisesti käännän korvat oikein päin ja ne on aika isot verrattuna tähän hevoseen, niin pienennän niitä myös. Ja sitten tämä toinen tästä. Katsotaan tätä vähän nyt tarkemmin. Laitetaan ihan käsi tonne sisälle, niin nähdään vähän. Todennäköisesti mä vähän tuun pienentämään tätä alaleukaa, koska se on tällainen aika paksu. No, enpä tiedä. Voi olla, että pienennän sitä pikkusen. Sieraimet on ainakin tällä puolella ihan tosi huonossa asennossa ja hassussa kohdassa, eli tässä niin kuin keskellä suupieltä. Silmät voi olla, että hyödynnän uudestaan. Niitä pitää vähän taas parannella, eli näitäkään ei ole leikattu tolle ihan niin kuin tarkasti. Täällä on liimajämiä myös tässä hevosessa, niitä pitää poistella. Ja otsaharja on aika surullisen näköinen, eli siinä on vaan pari hassua tupsua. Niin, otsaharjan teen varmaan ihan kokonaan uudestaan. Täälläkin on jotain liimajälkiä. Aika koko matkalta tätä hevosta on näitä liimajälkiä. Sitten tää harja. No siis harjan pitäisi jatkua tänne asti. Sitten voi olla, että vähän jatkan sitä myös alakaulaan. Mitenkäs tää on kiinnitetty? Tää on kyllä mielenkiintoista.
Tää on kiinnitetty siis ompelemalla, joo. Mutta siis tällä puolella tää harja on näin lyhyt. Nyt niinku, tässä on niinku langan päät ja se toinen pää on niinku tämä itse harja. Siis koko matkalta tässä. Mielenkiintoista. Joo, eli tämä koko harja menee kyllä uusintaan. Sitten tää on vähän ratkennut tää sauma. Mutta hirveämmin ei vaikuttaisi niin kuin olevan reikiä, että ei tarvi koko saumaa ommella uudestaan. Täällä on ilmeisesti tää lanka, jolla tää harja on ommeltu. Se on päätelty tosi huonosti tohon. Sitten täällä on näitä random liimajäämiä. Ja kiinnityskohdassa on maalarinteippijäämiä. Ja tästä näkee oikein, miten likainen tää hevonen on. Ja täällä on jotain tällaisia niin kuin pisteitä, pilkkuja täällä päässä ja kaulassa. Tää on niin kuin siis joku väritys, vähän niin kuin kärpäskimo, mutta ei vaan kimo, jotta jotain tällaista kärpäsväritystä on. Tää nähdään sitten, kun mä täytän tän, jotta pitääkö näitä korvia ehkä siirtää vähän parempiin paikkoihin. Mulla ei varmaan tätä samaa kangasta ole, eli uusien korvien tekeminen ei onnistu, jotta pitäisi nää vaan laittaa paremmille kohdille. Täällä on itse asiassa vähän löysää saumaa tässä kohtaa, mutta ei ainakaan tarvii niinku kokonaan ommella näitä saumoja uudestaan. Täällä on pieni päämerkki, se on ihan hyvin kiinnitetty. Mutta joo, tämäkin heppa nyt aloitetaan sillä, että pestään se. Lähdetään sillä, että pestään nämä hepat. Ja sit mun pitää tietysti odottaa, että ne kuivuu, ennen kuin mä voin lähteä niitä sitten edistämään. Todennäköisesti en tämän päivän aikana saa näitä valmiiksi, jotta menee useammalle päivälle. Mutta aloitetaan nyt pesemällä nämä. Ja aika usein just mä joudun näitä kunnostusprojekteja pesemään. En nyt ihan jokaista kuitenkaan, mutta tällaisia, jotka on selkeästi likaisia, niin ne tietysti sitten pestään. Mutta välillä on ihan sellaisia hyväkuntoisia, puhtaita, suht jopa uusia hevosia, joita mulle tulee kunnostukseen tai projektihevosiksi, niin ei tosiaan ihan kaikki tarvitse pestä. Mutta ensin mä laitan tosiaan ihan siis lämmintä vettä ja laitoin pesuainetta tohon ja pikkusen saippua sekasin. Sitten mä upotin ne hepat sinne ja painelin niitä ja varsinkin vähän jo hinkasin noita likaisimpia kohtia. Ihan tosiaan kauttaaltaan koko hevonen ja harja. Ja sitten mä nostan ne hevoset sieltä pois, puristelen enimmät vedet. Ja näettekin tässä jo, että miten ällöttävän likasta toi vesi on. Tää on siis varmaan likasin vesi, mitä mulla on ikinä tullut kunnostuskeppareiden pesemisestä. Et hyhy. Sitten tosiaan tyhjätään vesi tuolta lavuaarista. Ja sitten mä vielä puristan mahdollisimman paljon vettä noista hevosista pois. Sitten tavallaan likavettä. Ja sitten mä putsaan lavuaarin tässä välissä, niin kun mä laitan uuden veden, koska tuohon pohjalle jäi tuollaista töhnää tai likaa. Niin putsataan se ja sitten tehdään uusi vesi, johon mä laitan huuhteluaineen ja ihan pikkasen vielä saippua. En siis mitään älyttömiä määriä laita näitä pesuaineita tietenkään, jotta ihan sen verran, että se auttaa siinä lian irtoamisessa. Sitten taas laitetaan hevoset sinne, upotetaan ne hyvin sinne, laitetaan sen verran vettä, että ne on tuolla veden alla suunnilleen kokonaan. Ja sitten mä jätän nää tähän nyt likaamaan, sanotaan, että noin puoleksi tunniksi. Eli tosiaan lämpimään pesuaineveteen. Ja palataan sitten, kun nää on tässä hetken aikaa lionnut ja se lika on sieltä vähän päässyt irtoamaan. No niin, pidin näitä itse asiassa 45 minuuttia täällä. Ja nyt sitten mä ihan kunnolla pesen nämä hevoset, painelen ne ja käyn kokonaan läpi, hinkkaan noita likaisimpia kohtia, jonka jälkeen sitten tyhjätään täältä tää vesi, putsataan taas lavuaari, painellaan näistä enimmät vedet pois ja sitten putsataan lavuaari taas. Ja sitten mä huuhtelen nämä molemmat hevoset, eli ihan sellaisella haalealla vedellä käyn koko hevosen läpi ja silleen, että sinne ei jäisi pesuainejäämiä. Eli huolellisesti pestään ja sitten puristellaan mahdollisimman paljon vettä pois, koska mun pitää nämä laittaa vielä kuivumaan. Ja joo, ainakin tässä ruskeassa hepassa, tai tämä harmaan ruskea, niin tässä näkyy edelleen noi likakohdat, tai ainakin mä oletan, että ne on likakohtia. Se voi siis olla ihan, että tuo kangas on tuollaista kulunutta, tai se on vaan niin pinttynyttä, että se ei tosta lähde tämän puhtaammaksi. Mutta kuitenkin siis ihan selkeästi lähti vielä paljon likaa. Ja tää toinen pesuvesi ei nyt ollut aivan niin törkyinen kuin toi ensimmäinen. Ja kirjavaa. Täältä tuli jotain tällaisia ruskeita kohtia esiin. Ne todennäköisesti on tussinjälkiä, että hevonen on piirretty tussilla. Ja sit noi kirjavuudet, niitä ei ole leikattu tarkasti, että sinne on jäänyt noita tussinjälkiä. Pitää vähän katsoa sitten, miltä tää näyttää kuivuneena. Voi olla, että sitten teen jotain pinkkiä kohtaa tai väritystä tällä hevosella, jos nää jää täältä pahasti näkyviin. Pitää sitten katsoa, kun se on kuivunut.
Ja no kummaltakaan ei nyt lähtenyt silmät tai sieraimit irti, jotta ne niinku selkeästi on silleen jo irtoamassa molemmilta, mutta ei lähtenyt irti asti. Mutta nyt toi liima on sitten pehmentynyt sen verran, että ne pitäisi olla helppo sieltä irrottaa. Nyt vaan molemmat hevoset kuivumaan. Mä jätän ne tänne kylpyhuoneeseen tosiaan. Tässäkin nyt vielä puristelin enimmät vedet niistä pois. Ja annan niiden nyt hetken kuivua tossa ihan niin kuin itsestään. Sitten tässä päivän aikana mä muutaman kerran käyn niitä hiusten kuivaajalla ihan kuivaamassa, jotta saisin mahdollisesti jo tänään aloittaa ton niin kuin kunnostusprojektin tai ainakin purkamisen. Nyt on tosiaan paljon myöhemmin, monta tuntia myöhemmin. Mä oon tässä nyt 3 kertaa näitä hevosia kuivannut niin kuin hiusten kuivaimella ja sitten jättänyt siinä välissä aina valumaan. Ja tää harmaa ruskea on nyt silleen suht kuiva. Se on silleen vähän kostea vielä, jotta en niin kuin lähde vielä täyttämään sitä tai mitään. Mutta se on nyt niin kuin tarpeeksi kuiva sitä varten, että voidaan niin kuin lähteä purkamaan sitä ja vähän jo siistimään. Elikkä aloitetaan nyt sillä, että mä koitan poistella täältä näitä teipin jäämiä, sitten näitä liimajämiä. Sitten täältä mä irrottelen tämän harjan kokonaan ja irrotan sieraimet. Ja näitä silmiä nyt vähän katsoo. Ne on ihan hyvillä kohdilla kyllä. Voi olla, että mä jätän nyt vielä toistaiseksi nämä silmät päähän. Ne nyt ei ole aivan hirveät, mä pystyn tässäkin ne muotoilla. Jotta mä katson näiden silmien kohtalo vasta sit, kun mä saan tän täytettyä, että onko ne niinku hyvän kokoiset ja että kiinnitäks mä vähän ne paremmin vai mitä mä niille teen. Mutta putsataan nyt näitä liimajälkiä, teippejä. Sitten mä korjailen täältä tämän ratkenneen sauman. Eli se on aika pitkältä matkalta tässä. Ja tässä on joku tällainen niin kuin solmu tässä hevosen oikealla puolella, että pitää sitä vähän purkaa pidemmälle ja sitten korjata toi sauma tuolta. Ja joo, mä poistan ton koko harjan nyt, koska se on tosiaan tosi oudosti kiinnitetty. Hetkinen, mitäs täällä nyt tapahtuu? Joo, tää on niinku ommeltu tää harja täältä alakaulasta, mut sit niinku tämän verran on jostain syystä liimattu. Tämähän on mielenkiintoista. Joo, pitääpä nyt katsoa sitten tää liimattu harjan kohta tästä, että saanko mä sen sieltä irti. Ensisijaisesti pyrin sen sieltä irrottamaan, mutta jos ei se millään lähde, niin sit mun pitää koittaa tän ympärillä jotenkin tehdä uusi harja. Mut joo, mielenkiintoista. Ja kappas, täällä on näköjään ihan pieni reikä täällä niskassa, jotta korjaanpa senkin sieltä. Mutta joo, aloitetaanpas tämän kunnostus nyt. Okei, mä en oikein ymmärrä tätä harjaa, siis tää on joistain kohdista ihan ommeltu, mut sit täällä on välissä tällaisia kohtia, jotka on siis kuumaliimattu. Vai onkohan tää ihan kokonaan kuumaliimattu? Ootas, toi ei ollut liimattu, mutta sit täällä seuraava on. Joo, täällä on niinku joka toinen on liimattu ja joku toinen on ommeltu suunnilleen. Okei, eli täällä oli välissä tällainen yksi, joka on liimattu, muut oli ommeltuja. Joo, tää on kyllä hyvin mielenkiintoista. Tästä harjasta on siis kuumaliimattu tämän verran ja loput oli ommeltu. Niinku, minkä takia? Ja sitten kuitenkin otsaharja oli niinku pelkästään ommeltu. Mielenkiintoisia päätöksiä hevosen tekijältä. Katsotaan, lähteekö nämä sieraimet täältä irti. Koitetaan vähän avustaa tästä saksilla ihan varovasti. Niin, että ei tehtäisi kankaaseen reikää. Tässä on myös yksi juttu, että näitä silmiä ja sieraimia ei kannattaisi liimata. Niistä hyvin todennäköisesti tulee sitä liimaa niin kuin yli siinä liimauksessa. Ja sitten siinä hevosessa on liimajälkiä. Ja nämä on siis tällaiset kovat koppurat, jotta mieluummin ommelkaa ne. Ja sitten justiin, jos joku tulevaisuudessa sitä hevosta korjaa tai kunnostaa, se on myös paljon helpompaa kuin jos ne on ommeltu. Ja joo, täältä sieraimen alta itse asiassa paljastuikin reikä. Eli tää ei edes tullut tossa, kun mä täältä kohdasta saksilla vähän avustin. Ja sitten muuten siellä oli reikä alla. Joten sen takia se oli vähän hassussa kohdassa toi sierain. Mutta joo, tuo pitää nyt sitten paikata. Mä koitan poistaa tämän lopun harjan täältä nyt. Ja sitten täällä on vielä teippijämiä ja liimajämiä. Ja sitten korjailen noita reikiä tosiaan. Ja voi olla sitten niinku nämä viimeiset liimajäljet, niin mä poistan sitten vasta kun hevonen on täytetty. Koska ne on helpompi sitten poistaa kun heppa on täytetty, jos ei ne tälleen helposti täältä lähde. Mut joo, mäpäs teen sen nyt kameran ulkopuolella. Se ei ole hirveän mielenkiintoista.
Ja tää maalarin teippi, luojan kiitos, lähtee yllättävänkin hyvin irti täältä. Toki se nyt on siis käynyt pesussa ja on sen takia tää liima täältä vähän pehmentynyt jo. Mutta jos tässä olisi vaikka ilmastointiteippiä, niin ne ei lähtisi irti muuta kuin sit leikkaamalla. Tää on onneksi vaan täällä niinku hyvin kiinnityskohdan alareunassa, että sen saa sit niinku piiloon tonne. Mutta haluan poistaa sieltä kuitenkin mahdollisimman paljon, jotta saadaan tästä kepparista niin kuin, no ei voi sanoa, että uudemman veroinen, mutta niin kuin parempi. Varsinkin jos joku sit ostaa tän ilman täytteitä tai ilman keppiä, niin ei sitten ole tällainen maalarin teippi täällä vastassa. Mut joo, mä poistelen nämä teipit ja liimajäämät ja korjaan reijät ja tällaista. Ja palataan sitten hetken päästä. No joo, tässä on nyt miltä tää heppa näyttää purkamisen jälkeen. Ja löysin syyn, että miksi osa niistä jouhista oli kuumaliimattu ompelun sijaan. Jokaisen kuumaliiman alla oli siis tällainen reikä. Ja siis mä en käyttänyt saksia, mä vaan kädellä nyppäsin ne liimat pois ja tadaa, alta paljastui reikä. Ja aivan kaikkia kuumaliimatahroja en nyt täältä saanut pois, tää ei lähde niinku rapsuttamalla. Ja mä en viitti leikata, koska se on tässä ihan 2 reijän välissä, ettei siitä tule sit sellainen valtava reikä. Mut joo, tosiaan melkein koko matkalta oli reikiä tuolla harjan alla. Ja sitten myös tuossa sieraimen kohdassa oli reikä. Ja sitten tässä kohtaa. Eli tuossa kohtaa oli se iso liimaläntti, niin senkin kun mä rapsuttelin siis ihan kynnellä pois, niin alta paljastui reikä. Eli siis ilmeisesti tässä hevosessa on käytetty kuumaliimaa reikien korjaamiseen, joka on kyllä hyvin mielenkiintoinen valinta. Että ne reijät olisi ihan voinut ommella kiinni, niin kuin mä tuun nyt tekemään. Eli kaikki nämä reijät, jotka paljastui kuumaliiman alta, niin mä nyt paikkaan ne ja sitten täältä tätä ratkennutta saumaa. Sain tosiaan ne teippipalat täältä pois. Mutta joo, hyvin mielenkiintoista kyllä. Tosiaan mä nämä hyvin varovasti lähinnä niin kuin vähän sillä kiskomalla ja niin kuin kynnellä rapsuttamalla tälleen sain noin liimat tuolta lähtemään. Ja sitten tosiaan sieltä löytyi näitä reikiä alta. En tiedä mitä tälle hevoselle on käynyt ja miksi tässä on näin paljon reikiä. Hyvin mahdollista on, että se harja on siis jollain ihan valtavalla neulalla kiinnitetty alun perin. Täällä näkyy tällaiset ihan pienet reijät. Tää on siis neulan jälki. Niin tällaisestahan se sitten lähtee ratkeamaan. Tossa jo vähän nähdään. Tästä on mennyt tosiaan neulan läpi ja sitten aikojen saatossa. Ja varsinkin jos harja on nypitty, niin siihen on sitten muodostunut reikä ja se on sitten liimattu kiinni. Mut joo, valitettavaa. Katsotaan miten hyvin mä saan ne tuolta korjattua. Onneksi nämä suurimmat reijät on just tässä, mihin sitten kiinnitetään harja. Niin se ei tule ulkonäköön vaikuttamaan niin paljon. Mut sitten tää yksi reikä tässä. Onneksi se on vain pieni reikä, sen ehkä saan ihan korjattua piiloon. Mut joo, tällaista. Tänne toiseen sieraimeen alle mä jätin vielä vähän tota liimaa, koska mä en saa sitä rapsuttamalla ja mä en tosiaankaan halua saksia tässä käyttää. Koska en halua ainakaan lisää reikiä tehdä tähän hevoseen, koska tässä on jo niin paljon. Pitää sit vaan uusi sierain kiinnittää tähän päälle. Joo, nyt mä käsin korjaan kaikki nämä reijät täältä ja sitten ton ratkenneen sauman tuolta kaulan alaosasta. Ja täällä oli myös tällaista vähän löysempää tässä päässä, niin mä menen noi kohdat uusiksi. Tässä näköjään kenties lukee hevosen tekijän nimi, mutta siitä nyt ei saa mitään selvää. Joo, ei siitä kyllä mitään selvää saa enää. Jotta joo, en hevosen tekijää syytä, että todennäköisesti noin niin kuin liimatut kohdat on tehty niin kuin jälkikäteen siinä kohtaa, kun se harja jostain syystä on lähtenyt niin kuin repeämään, jotta tuskin niin kuin tekijältä on tämän näköisen lähtenyt. Mutta sitten aikojen saatossa ties mitä tälle on käynyt. Niin. Sitten on omistaja korjaillut vähän kyseenalaisilla tavoilla tämän. Tästä nyt näkyy vähän paremmin näitä reikiä nurjalta puolelta, jotta ei muuta kuin korjataan ne. Ja tosiaan tää alaleuka, sitä mä katsoin, että onko se liian iso, mutta ei, kyllä se itse asiassa on ihan sopivan kokoinen verrattuna tuohon yläleukaan, niin ei tarvitse sitä pienentää. Niin, sitten tässä oli myös ihan siis korjattu ompelemmallakin muutama reikä, niin kuin hevosen oikealta puolelta, että ne langat, mitä mä ajattelin, että ne on niinku harjan kiinnityksestä jotenkin päätelty tuollain hassusti sivulle, niin se olikin korjattu reikä, jotta korjaanpa sitten uudestaan ne reijät, kun mun piti ottaa ne langat sieltä pois.
Se oli tosiaan siis oikealta puolelta korjattu ja ne kaikki langansolmut oli jätetty oikealle puolelle. Niin korjaan sitten uudestaan nuo reijät. Selvitin myös mysteeri, mitä tässä lukee. Siinä lukee suokki. Eli ei ole tekijän nimi. Jotta ilmeisesti tämän hevosen pitäisi olla siis suokki. Täällä nyt muutamat reijät jo korjailtu. Mä vien tän vielä sitten tämän jälkeen takas tonne kuivumaan. Tää on vähän kostea täältä toiselta puolelta, niin mä jätän tän tosiaan ylösalasin sitten ja annan vielä kuivua hetken. No joo, tässä on tää ruskea heppa, poistin sieltä toiselta puolelta korvan ja sitten tuon laikun. Ja laikun alta paljastui vanha silmänkohta. Tää on varmaan pikaliimaa. Joo. Ja sitten siinä oli myös toinen syy, miksi siihen on tehty jälkikäteen laikku. Eli tää kangas on revennyt tästä ja tässä on tällainen hirveä reikä. Eli siis siinä on reikä. Tästä näkyy toi liimakangas, joka oli tämän fliisen toisella puolella. Ja sitten on ilmeisesti tästä vähän kuumaliimallakin koitettu korjata tai jotain. Niin joo, mun pitää tehdä tähän uusi laikku. Varmaan aika samanmallinen, mikä tässä oli. Mutta mä tein sen tosiaan sitten tästä ihan puhtaan valkoisesta. Sitten sieraimet poistin. Mä koitan näitä sitten rapsutella vähän paremmin pois, kun mä saan tän täytettyä. Ja sitten tää toinen korva pitää vielä irrottaa. Ja mä huomasin, että tää on siis ilmeisesti kokonaan kuumaliimattu tää korva. Haluanpa vaan kysyä, että miksi. Toi toinen korva oli ihan siis ommeltu, ei mitään. Mutta sitten tää on niinku kuumaliimattu ilmeisesti. Tässä niinku näkyy vähän ommelta, mutta tässä uloimmassa kerroksessa ainakin on kuumaliima. Katsotaan, saanko mä sen pois. Niin kun kysymys, onko tämä hieno teidän mielestä? Täällä näkyy kuumaliima. Täällä näkyy kuumaliima. Täällä näkyy kuumaliima. Onko niinku tällainen hevonen teidän mielestä hieno? Ei munkaan mielestä. Niin minkä takia ihmiset oikeasti liimaa osia keppihevoseen? Se ei näytä hienolta. Ja sitten tässä on niinku tällaisia siis kovia kohtia. Nämä liimat kuivuu kovaksi. Niin älkää please liimatko mitään osia keppihevoseen. Ainoa on, jotta sitten niinku silmät ja sieraimet voit liimata, mutta ne pitää siis tehdä hyvin tarkasti, jotta tässäkin tätä liimaa on siis pursunut ihan tänne silmän ympärille tässä. Että kannattaa siis suosia ompelua liimaamisen sijasta. Mulla ei ole ikinä käynyt mielessäkään liimata mitään muita osia hevoseen kuin silmät ja sieraimet. Jotta esimerkiksi korvien tai harjan liimaaminen ei ole ikinä käynyt mulla mielessä. Mutta se on ilmeisen yleistä, kuten tästä näemme. Lähdetäänpä sitten ompelemaan tälle kirjaville noita saumoja uusiksi. Eli toivottavasti voitte tästä nähdä, että miten löysää toi ommel on. Tää on siis käsin ommeltu ja ihan tosi superlöysällä ompeleella, jotta tuossa pistojen välissä on melkein puoli senttiä. Ompelen ihan läpikotaisin nämä saumat uudelleen ompelukoneella. Ja sitten mä katsoin, niin tuolla keskipalassa, tuolla niin kun värien yhdistyskohdissa on joitain reikiä. Mutta kun siinä on se liimakangas aika ikävästi takana, niin voi olla, että mä saan korjattua ne vasta sitten, kun mä oon niin kun täyttänyt tämän hevosen. Mutta katsotaan nyt sitten vähän ompelun jälkeen. Sitten lähdetään täyttämään näitä. Mä aloitin tästä harmaan ruskeasta ponista. Eli täytän nää ihan normaalisti. Ja nähdään sitten vähän paremmin, minkä mallisia nämä hevoset on. Ne nyt tässä niin kun näyttää ihan ok-muotoisilta, että en muotoja sitten näältä muokannut. Niin en usko, että tarvii enää muokata. Ja tämän näköinen tuli tästä pienemmästä ponista. Tästä vielä paljastui muutamat reijät täältä, kun mä täytin. Ja korjaan ne sitten tässä nyt päältä päin. Ei onneksi ole hirveän isoja reikiä. Ja sitten tuossa täyttäessä toi sauma lähti tuolta kiinnityskohdasta pikkusen niinku ratkeamaan, niin sekin pitää korjata. Mutta tää on ihan kivanmallinen poni itse asiassa. Sitten vaan lähdetään täyttämään tätä kirjavaa. Ja tätä kirjavaa ei ole hirveän helppo täyttää, koska siinä on tosiaan se liimakangas siellä ja tää on lähtökohtaisesti jo tosi niinku jämäkkää fliiseä, niin tää ei tosiaankaan olisi tarvinnut sitä liimakangasta tai minkälaista tukikangasta sinne. Mutta yritän saada tämän täytettyä niin, että tää tulisi niinku oikein muotoiseksi täytettyä. Mutta joo, katsotaan mitä tästä nyt tulee. Niin toi kaula vaikutti, että se on tosi niinku kapea verrattuna päähän, jotta toivotaan, että saan siitä täytettyä vähän sellaisen niinku leveämmän ja isomman. No joo, kirjava täytetty. Eihän tää nyt mikään priima tietysti muodoltaan ole. Tää kaula etenkin on tosi kapea.
verrattuna päähän. Ja tää ei niinku oikeastaan levene tonne alaspäin tää kaula ollenkaan. Mutta ei se nyt mikään hirvittävän paha kuitenkaan ole. Tää on tällainen sirumpi heppa sitten vaan. Ja täällä etukaulassa nyt löysin 2 reikää vielä. Eli näistä niin kuin keskipalojen eri värien yhdistyskohdista löytyi 2 reikää. Niin korjailen ne sitten tälleen päältä päin. Ja sitten täältä myös lähti harjaa vähän irtoamaan. Ja nämä muut jouhet niin on kiinnitetty ihan siis isolla ompeluneulalla suoraan tuohon kankaaseen, mutta sitten täällä oli jostain syystä tällainen pieni tupsu, joka oli kiinnitetty ompelulangalla, niin se nyt sitten irtos. Todennäköisesti tuossa pesussa sen verran se lanka sieltä löystynyt, tai se oli lähtökohtaisesti huonosti kiinnitetty, niin ne siitä välistä nyt irtos. Mutta mulla on tätä samaa lankaa ja pystyn sitten tekemään siihen kaljun kohtaan uuden harjan. Ja muutenkin voi olla, että paksunan vähän tätä harjaa. Ja kuten näette, niin nämä liimakohdat nyt täältä näkyy tosi ikävästi. Mä niitä yritin tuossa poistella mahdollisimman paljon, mutta ne ei vaan lähde. Harmillista, että liimaa on käytetty kepparin tekemiseen. Se on asia, mitä ei ikinä saisi kepparissa käyttää. Ainoastaan sitten silmät ja sieraimet, jos sä oot niin taitava, että sä saat ne oikeille paikoille kerrallaan. Joo, leikkasin tähän nyt tällaiset kirjavuudet, laikut noiden liimakohtien päälle. Ja sitten täällä oli tää 1 reikä, jonka mä korjasin, niin siihen päälle myös. Koska se oli aika iso reikä ja siitä jäi tollanen niin kuin ruma korjauskohta tohon. Ja siellä oli sitä kuumaliimaa vielä vähän, niin tämän malliset laikut nyt tein tähän. Ja ne on nyt pakko tästä ihan päällipuolelta ommella. Tää ainakin näyttäisi olevan saman sävystä fliiseä, mitä niin kuin nämä valkoiset kohdat muuten tässä hevosessa, jotta katsotaan nyt sitten ompelun jälkeen, miltä se näyttää. Ompelin tosiaan nämä laikut nyt kiinni tähän. Ja tää on pikkusen eri sävystä kuitenkin tää valkoinen, mitä mulla on. Tai no en mä tiedä, onko se eri sävystä, mutta noi vanhat valkoiset kohdat on niin kuin tosi tuollaista kulunutta. Ja se, että tästä näkyy siis toi tumman harmaa liimakangas läpi näistä valkoisista kohdista, niin ne näyttää tollasilta vähän tummemmilta. Jotta voi olla, että mä teen jotain väritystä pinkkiä sit näiden niin kun saumakohtien päälle, jotta sitä ei niin erota. Ja teen harjan siihen kohtaan. Ei se nyt hirveän suuri ero oo, mutta itseä kuitenkin häiritsee. Mä näen siinä sellaisen ihan pikkiriikkisen sävyeron. Niin katsotaan sitten, miten mä saan sen korjattua. Mutta nyt seuraavaksi mä lähden sitten muokkaamaan tällä hevoselle niitä korvia. Eli tällähän oli sellaiset tosi isot korvat. En ole varma, oliko ne niinku silleen niinku sivuille kääntyneet vai luimussa vai mikä niiden niinku idea oli. Mutta mä teen tälle ihan normaalit eteenpäin olevat korvat. Mä pienensin noita korvia muutaman sentin. Tuosta toisesta mä otin pois sen valkoisen kohdan, koska se valkoinen kohta oli tehty siis tollasella niin kuin villanvalkoisella, eli siis täysin eri sävyllä, mitä nämä muut valkoiset kohdat on. Ja sen kohan kun otti pois, niin siitä tuli sellainen ihan sopivan kokonaan tosta korvasta. Niin leikkasin sitten ton toisenkin korvaa vähän pienemmäksi. Ja sitten mä vaan umpelen nämä korvat kiinni vähän paremmille paikoille ja tosiaan eteenpäin osoittamaan. Seuraavaksi sitten mä paikkailen noin muutamat reijät tästä toisesta ponista, eli ne, jotka tuolla täytössä tuli, ja sitten se 1 sauma, joka lähti ratkeamaan. Sitten mä vielä irrotin täältä kirjavalta ton otsaharjan kokonaan. Eli kuten te näette, niin se on nyt ihan liian takana, koska ne edelliset korvat oli vähän eri kohdissa. Ja tää on tälleen niin sivuttaissuunnassa tehty, eli niin sanotusti korvasta korvaan, miten hevosen harja ei mene. Eli se pitäisi siis mennä pituussuunnassa tuolta kaulan alareunasta kohti turpaa. Niin mä irrotan tämän kokonaan ja kiinnitetään sitten se paremmalle kohdalle, samalla kun sitten korjaan tuota muutakin harjaa tuolta. Sitten vaan lähdetään uusimaan ja parantelemaan tätä harjaa, eli otsaharja kokonaan uusiksi. Ja sitten mä korjaan tuolta 1 kaljun kohdan ja sitten todennäköisesti tuuhennaan tätä harjaa. Eli lisäilen tänne väleihin sitten jouhia. Ja mä teen tän nyt vähän eri tavalla mitä yleensä. Eli suurin osa näistä jouhista, niin ne on siis
neulalla ommeltu tänne. Mä tuun käyttämään samaa tapaa tässä. Itsehän en siis omilla hevosilla käytä tällaista tapaa, mutta jotta saadaan tästä nyt yhtenäisen näköinen tästä harjasta, niin laitetaan ne tuollaisella isolla neulalla tänne kiinni. Ja tää on mielenkiintoista tosiaan. Nämä mustat harjan kohdat on ommeltu ompelulangalla, mutta sitten nuo valkoiset on siis ihan isolla neulalla laitettu kiinni tuohon kankaaseen. Jotta tässä on niin käytetty kahta harjan kiinnitystapaa, mikä on kyllä tosi mielenkiintoista. Ja sitten mä myös kiristelin näistä jouhista, jotka tänne jäi, niin nämä solmut, että ne ei sitten lähde tuolta irtoamaan. Ja mä käytin tähän harjaan tosiaan ne irronneet jouhet, vanhan otsaharjan, ja sitten tuolta kaulan alaosasta mä poistin vähän harjaa, koska se meni tänne ihan niin kuin tosi pitkälle. Eli se harja jatkui tonne ihan niin kuin alakaulaan asti, ja siis sen ei kuuluisi jatkua sinne asti, niin mä otin sieltä pois noita mustia jouhia jonkun verran, ja sitten paksunsin niillä harjaa. Jotta nyt on niin kuin harja korjattu, mä vielä tasailen noi latvat. Ne on vähän tällaisia niin kuin töyhtöisiä osa, koska tosiaan ne ihan pestiin tossa. Niin on sellaisia vähän pörrösiä tuolta päästä. Ja sen jälkeen mä lähden sitten suunnittelemaan harjaa tolle harmaaruskeelle. Sillä harja meni sen verran huonoon kuntoon siinä pesussa, eli se silleen niin kuin paakkuuntui, koska se oli vähän sellaista niin kuin villasempaa lankaa. Ja muutenkin se oli pakko irrottaa sieltä, kun siellä oli niitä reikiä ja se oli huonosti kiinnitetty. Mä en niitä jouhia pysty hyödyntämään uudelleen. Päädyin sitten tällaiseen harmaan ruskeeseen muhairolankaan. Tehdään tälle joku ihan perus 15-senttinen harja. Seuraavaksi sitten siirryttiin silmiä sieraintin kimppuun. Ja tällä harmaan ruskealla ponille mä tuun jättämään noi silmät, jotka sillä oli. Mä sain niitä tuossa päässä vähän muotoiltua paremmin, eli niinku tasattuu noi reunat. Ja ne on ihan ok kokoiset, jotta jätetään ne. Ja sitten tietysti mä teen uudet sieraimet sille kokonaan, koska ne vanhat nyt oli ihan liian pienet ja huononmalliset. Sitten tälle kirjavalle niin mä muotoilen noista vanhoista silmistä paremmat. Ja sitten tietysti teen uudet sieraimet. Sitten ei muuta kuin ommellaan silmät ja sieraimet kiinni. Ja tämän jälkeen jääkin sitten väritysten tekeminen. Eli todennäköisesti mä tuun tälle pienemmälle vahvistamaan tuota väritystä ja sitten varmaan tekemään niinku enemmän noita pisteitä tonne. Katsotaan vähän. Ja tuolle kirjavalle, sillä nyt ne näkyy tuolla niinku tummennuskohtia tuolla turvassa etenkin, niin mun pitää tehdä uudet tummennukset. Ja sitten sillä on pinkkiä tuossa turvassa, niin teen sen. Ja sitten mun pitää vähän katsoa tonne valkoisten yhdistymiskohtiin, eli missä on kaksi eri sävyistä, niin teenkö mä sinne sitten kans jotain tummennosta tai pinkkiä vai miten mä tavallaan häivytän sen sauman sieltä, koska tällä hetkellä se on aika tälleen niin kuin näkyvä, ainakin paljain silmin, jos tarkasti katsoo. Mutta itseni se vähän siellä häiritsee, niin halusin sen korjata. Ja no sitten tietysti vielä siistin näiden karvaa. Eli nämä on molemmat fliisejä ja se on taas vähän nukkaantunutta. Niin siistin sitä pikkasen. Mutta kiinnitetään nyt ensin nämä silmät ja sieraimet. No niin, sehän oli työn ja tuskan takana saada ommeltua tälle kirjavalle silmät ja sieraimet. Näissä silmissä tosiaan takapuolella oli sitä vanhaa pikaliimaa, niin neulan saaminen siitä läpi oli vähän tuskallista. Ja sitten ylipäätään näiden silmien kohdassa ja sierainten kohdassa niin oli sitä vanhaa pikaliimaa siellä alla. Niin oli kyllä työn ja tuskan takana koittaa saada nää ommeltua ja mä pistin itteeni sormiin varmaan 10 kertaa tässä. En ole mitään näin vaikeet ommellut varmaan vuoteen suoraan sanottuna. Jotta ihmiset please älkää liimatko osia keppihevoseen varsinkaan pikaliimalla. Kuumaliimaa vähän enemmän antaa anteeksi. Et se on sellaista niinku pehmeämpää ja joustavampaa, mutta pikaliima se on siis ihan sellainen kova koppurakohta. Mutta lähtökohtaisesti älkää ikinä liimatko hevoseen mitään, varsinkaan korvia tai harjaa. Kiitos, olen puhunut. Ja joo, näillä ei kummallekaan nyt tarvi tehdä valopilkkuja, kun ne on valmiina. Nyt sitten mä tarkastelen, käyn nää läpi, että onko näissä vielä jotain pieniä reikiä, joita pitää paikkailla. Mä katsoin, niin täällä jossain laikun kiinnityskohdassa vissiin oli joku pieni reikä vielä. Niin paikkailen tollaset. Sitten teen näitä värityksiä ja tummennuksia paremmaksi.
Ja nyt on molemmat kunnostettavat valmiina. Eli tein näille viimeisenä tämän värityksen. Ja molemmissa niin kuin mukailin alkuperäistä väritystä ja sitten alkuperäisiä tummennuksia ja pinkkejä kohtia. Katsotaan näitä nyt vähän paremmin. Tää ponikokonen, niin tälle tosiaan tuli tällainen mohairharja. Sitten tein tälle uudet sieraimet ja sitten tää väritys. Tein siitä vähän niin kuin tummemman tai niin kuin enemmän noita pisteitä tonne silmän ympärille ja turpaan. Ja sitten laajensin sitä täällä alakaulassa pikkusen siitä alkuperäisestä. Täällä on täällä turvassa pieni turpapilkku ja tämän näköinen sitten toiselta puolelta. Tässä ei ollut ihan niin paljon työtä kuin tuossa toisessa hepossa. Ja sitten tein tälle uudet sieraimet, mutta silmät on alkuperäiset. Ja tässä ei ollut ihan niin paljon työtä kuin tuossa toisessa, eli tässä kirjavassa. Tää oli siis tähän mennessä ehkä työläin kunnostusprojekti, mitä mulla on ollut. Ja en todellakaan osannut odottaa sitä, jotta tossa piti tosiaan ne saumat ommella, uusia korvat, siirtää otsaharjaa, tuuhentaa harjaa, sitten muotoilla noi silmät uudelleen, kiinnittää ne uudelleen, tehdä uudet sieraimet ja sitten mä tein tummennokset. Täällä on tummennokset, niin mä tein ne niin kuin alkuperäisen mukaan, jotta mä sain ne vanhat tummennokset tietysti siellä peittoon. Sitten tää turvan pinkkiosa on alkuperäisen mukaan. Sitten mä tein myös tänne niin kuin silmän ympärille vähän pinkkiä. Mä tein vähän tällaisia niin kuin ruskeita pisteitä tänne. Tässä naaman kohdassa, jos tarkasti katsoo, niin näkee, että tää on tällaista ihan vitivalkoista. Ja tää on sitten tällaista vähän niin kuin lämpimämmän sävyistä kellertävämpää, koska tästä näkyy se harmaa liimakangas läpitte, mikä tässä siis on, ja tästä ei. Niin tavallaan häivytin vähän näitä saumakohtia, että se ei ole niin huomattava ero. Ja sitten muutenkin täällä oli vähän tällaisia tummia kohtia. Todennäköisesti tussimilla niin kun nämä laikut on piirretty, niin sitten tein tänne niin kun näitä pisteitä vähän tänne kirjavuuden kohtiin kummallekin puolelle. Eli tämän näköinen kaveri. Todella sanotaanko niin kuin jopa tuskallisen työläs tämä kirjava heppa. Mutta loppupeleissä se oli ihan yllättävän kiva toteuttaa. Ja lopputuloksiin on tyytyväinen. Eihän se nyt tietenkään muodoltaan mikään malliyksilö ole, mutta mä niin kuin muodoille esimerkiksi tälle kaulan ohuudelle täällä, niin en voi nyt sille tehdä mitään. En yhtäkkiä voi taikoa tuohon lisää kangasta, koska se hevonen on noin leikattu. Pääsääntöisesti on niin kuin hyvin tyytyväinen. Tää on tällainen sirompi, vähän niin kuin arabimainen, pintapian varmaan sitten rodultaan. Tällainen ihan veikeä kaveri. Ja siinäpä olikin meillä tällainen projektihevosvideo näistä kunnostettavista. Tosiaan KHT Myrskyltä taisin alun perin saada tämän idean silloin, kun hän mulle tämän kirjavan hepan lähetti. Siitä on nyt jo kuukausia. Mutta tosiaan tiesin, että tuossa kirjavassa on pikkusen enemmän työtä, mitä niin kuin normikunnostuksissa, niin sen takia mä en voinut ottaa sitä niin kuin tuolla välissä, kun mulla on enemmän hommia, vaan mun piti sitten jättää se tälleen, kun mulla on rauhallisempaa, jotta ehdin sen sitten hyvin tehdä, ettei se jää roikkumaan. Ja mulla tapana tosiaan yleensä aina tehdä 2 kunnostettavaa kerrallaan, niin sen takia otin ton harmaaruskeen ponin myös tähän. Ja näistä molemmat tulee myyntiin. Toi kirjava hevosena ja harmaaruskea ponina. Ja hinnat on tietenkin alhaisemmat kuin mitä mun alusta asti itse tekemät uudet kepparit on, koska nämä ei ole uudenveroisia, nämä on käytettyjä heppoja. Vaikkakin ne nyt on korjattu ja siistitty, mutta silti. Eli hinnat tulee olemaan monta kymppiä halvempia kuin mitä niin kuin uusien keppareiden hinnat olisi. Ja jos olette kiinnostuneet jommasta kummasta, niin käykäähän mun myyntisivuilta kurkkaamassa, että onko ne vielä myynnissä tai sitten Etsistä. Yleensä nämä kunnostusprojektit, niin ne ei mene ihan hirveän nopeasti kaupaksi, että ne voi olla aika kauankin myynnissä. Niin suurella todennäköisyydellä nämä on vielä jäljellä, kun tämä video tulee julki. Ja sitten tulevaisuutta ajatellen, haluaisitteko te nähdä tällaisia kunnostusvideoita niin kuin lisää? Mulla on tuolla kaapissa joku 5 kunnostettavaa vielä, jotka mä oon tosiaan hankkinut viime vuonna. Mä en oo ihan varma, tuunko mä niin kuin tänä vuonna hankkimaan lisää kunnostettavia. Toki sellaisessa tapauksessa, jos joku mulle niitä tarjoaa, niin sitten, mutta mä en niin kuin tavallaan lähde etsimään lisää kunnostettavia välttämättä. Riippuu ihan täysin siitä, että paljonko mulla tulee olemaan työtä niin kuin tilareiden kanssa, että paljonko tilauksia mulle tulee, jotta nämä kunnostusprojektit on niin kuin tällaisia täydennysprojekteja aina tilareiden väliin, mitä mä teen. Onhan tää nyt ihan kiva vaihtelu itsellekin, ettei tarvitse niinku alusta asti lähteä tekemään heppaa. Toki saa siis kunnostettavia tulla tarjoamaan. Ne pitää olla siis sellaisia suht ok-näköisiä hevosia, jotta ne saa korjattua. Mutta joo, kommentoikaa, että kiinnostaisiko teitä nähdä jatkossa tällaisia heppojen kunnostusvideoita ja muutakin palautetta tästä videosta. Oliko mielenkiintoinen ja kummasta näistä hepasta te tykkäätte enemmän.
ei sitten muuta kuin, että iso kiitos katsomisesta ja iso kiitos KHT Myrskylle tästä videoideasta. Muista tykätä videosta, tilata kanava, jättää kommentti ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Siihen asti, moi moi!